ja Anne Valter. He edustavat Suomen Petosporkiseuran. Ja sit siellä valmistautuu 6 Rölli, 7 Vimppu, 8 Rölli, 9 Elmo, 10 Vii. Ja mä edelleen pahoittelen noita meidän vessoja. Toivottavasti me saadaan ne toimimaan vielä tänä iltana. Siitä asiat voi olla pahoillaan toki kisaajien puolesta, mutta myös työntekijöiden, jotka joutuu täällä sitten olemaan ihan loppuun asti.